Moi! Moi moi YouTube! Joo, moi. Moi. Eli tänään me tehdään Brain Blaster haasteen joku... Pimeätä. Vähän pimeätä, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Niin, eli Brain Blaster haaste se... Älä koske niihin vielä. Niin, mun joku 10 tilaa spesiaali, mä en edes tiedä mitä monta tilaa mulla on tällä hetkellä. Jotain 13, 12. 12 varmaan. Niin. Mutta vähän myöhässä, mutta ei se haittaa. Joo. Eli meillä on tätä purkkaa. Se tulee puolaksi. Se on mun. Mini bitsei, mansikka ja omena. Omena on mun. Joo, omena. Sitten brain burner. Nää ei oikein näy tässä videossa. Ja sitten tikkarit. Joo. Siksi voidaan nää nyt takaisin. Siksi mä keen. Eli meidän pitäisi nyt aluksi me... Otetaan pitäisikö tää tuoli ottaa vähän lähemmäs? Otetaan minipitsit aluks! Joo, eli N, Y, T. Hyvä. Aika hyvä. Vaatisikin, kun mä oon syönyt. Mutta ei oo mikään kilpailu. Niin tää on pääkkä. Maistaa vaan onks. Ei tää oo mikään kilpailu siltikään. Ai joo. Saa vaan mukana. Moikka! Moi! Tervetuloa takaisin. En mä sovita, että mä lähden pois. Okei. Tikkarit. Tikkarit. Katsotaan, saaks mä sitä auki. Saaks mä tätä auki? Ehkä pitäis kippaa. Joo, pausitetaan. Kiitos. No niin, me saatiin. Sinä turpasit. Eli me saatiin nää nyt auki. Siinä kesti puolentoista tunti. Siinä kesti pari minuuttia. Okei. N, Y, T. Tää on hyvä. Ei tää sukki. Mehän tätä voi pureskella. Kohta voi. Tässä on tommonen hehe. Jää tästä. Mikä älä pelaa siinä. Hei, mä tippun kohta tuolista. Ai, sori! Mua Nike huudat. Täältä. Rip kuulokkeen käyttö. Missä tää kirpeys on? Eikö siihen sisään pitäis olla jotain jauhetta tai jotain tommosta? Vissi. Mä oon ennen maistanut ne. En mäkään. Mun veli on maistanut. En oo sano sen nimeä. Videoon. Se on netti kiusaamista muuten. Mä yritän pureskella. No mä oon yhdentänyt koko ajan. Semmoseen palasiin. Joo, mä oon kiusannut. Mun suu ei kestä. Ja mitä, makua vai? Ei, kun tätä kovuutta. Hei, oho! Jei.
Okei, mäkin saan. Älä läprää sitä puhelinta. Okei. Mä olisin vaan voinut laittaa sen tohon viereen. Mitä hittoa, tää ei hajoa. No, mun hampaat hajoo. Tai no, kirjaimen on sitten mun raudat hajoo. Hei, mä tipun kohta taas. No niin, mä tipun kohta taas. No niin, nyt näin. Tipuksä? Harmi. Tuo näyttää ihan tossa videolla, että mulla olisi joku valkoiset silmät. Hero Prime! You are Hero Prime. Hi. Okei. Au. No niin. Mä näytän aika coolin. Mulla on valkoiset silmät. Paljon parempi. Niin. Kiitos, Mikke. Tää lasi on tiellä. Mä olen kiknäs. Eikö niin? Ette kuullut tuota. Lisää piip. Ei tää oo mitään tän sisällä. Ei oo. Okei, on tää jotain. Ihan pikkasen. Ei tota vielä oteta. Seuraavaks on nää. Mä en oo vielä porehtinut tätä. Ymmäkään. Hienoja kiviä. Onks tää sun onnenkivi? Tämä. Ei. Eikä on kaikkein paras kivi näistä kaikista. Oikeastaan. Tuo. Ai sä otit ne jo. Ei sä ottanut vielä suuhun. Mä annaks me otetaan kaks. Kaksi. Kotan saadaks mä ne edes kädellä ammattia. What do you mean? Okei, mä saan yli. Ehkä. Joo. En. Joo, en. Mä saan molemmat jo. Kun mä oon ihan haakeettaja. Vai? Siis luokkes pala. Sä saat hyvää pienemmän. Hei, tota mä käyn hakee sakset. Mä saan tätä tuosaa. No niin, we are back. Joo. Mä en halunnut kokeilla mä en halunnut enää testata toista kertaa paljaisiimme. Okei, okay, N yhteen. Hyvä. Huomio. No tää ei kovin niinku tulista tai mitä hommasta. Olisin aina vielä niitä suupahaa. Mut niin se kyllä nyt sattui tekemään. Mä olisin tekemään. Mä en pidä pyöskennä! Aina! Aika nyt sä pysyy. Tätä mä en pysty syömään. Sä sanoit koulussa, että sä pystyisit sit syömään. Pitäis mun vaan näyttää se pureskelmalla. Ei! Tää jauho! Tää jauho, että on sitä kappi. Onko? Mulla kun mä oon syönyt näin, niin ei oo ollu. Voidaan kyllä hakee sulle tota... Kumpi näistä laseista on sun tämä? Vissi. Tää on yksi vihreä. Niin, eikä se on sun... Tarvitsetko maito?
vaikka mitään juomista. Ei, kun mä tarvin ton yhden tuolla. No. Et pärjää joku. Suu tyhjä. Ei. Ei kun se on huomista, niin voidaan mennä juomaan jotain. Koska mun suuta polttaa ihan sairaasti. Mua ei. Mun nenä vaan oo. Yks. Ei nyt! Se oli vaan. Tuu nyt tänne! Mä aion juonkin ehkä. Tule tänne! Mä avaan tän purkkapaketin jo. Hitto. Tää katkes. Ei ihan niinku puolilleen. Ja meillä on 3 minuuttia aikaa, kyllä me keritään. No onneksi on enää viimeinen. Suuta polttaa vieläkin. Okei, tossa olis noin sun tamo. Eli näytä sä on. Ja sitten mikä on noin 2. Okei, NYT. Hyvä. Mä kuumu. Ja maku ei tuu ilmi. Koska suuta polttaa. Mä en maista mitään. Sitä yks miedoin. Strawberry. Kun ei joku vihreät enää. On vähän strawberry käy. Onks se nyt ihan sellas niinku mitä purkka pitääkin olla? Silleen niinku, tiedät. On tää ihan hyvä. Joo. Eli tää haaste nyt taas sitten olla tässä. Mutta sä sanoit, että ei oo haaste. Niin, mut siis ei kilpailu. Mut silti, eli tää nyt on sitten kumpi voitti. Tää voitti. Mut tuntuu, että... Älä kaada! Ja puhelin. Saatana. Eli... Siis pip, niin, että musta tuntuu, että, no sä voisit Brain Burnerissa, jos sä söit ne ennemmin, mut sä kävit juomassa, sä tulee miinus, eikä tasapeli. Purkka tasapeli, tikkari tasapeli tavallaan. No mä söin ne ensin. Niin, Ei ku minä söin ensin. Eikä johoa tällä hetkellä. Sitten mitä se vitsit? Se on tasapeli muuten. Ei vaan mä söin ensin kaikki. Sä söit bitsit eka ja sitten tikkarin mä söin eka. Se on tasapeli koko haasteesta. Muuten joo. Mut hei, aika alkaa loppumaan. Mulla on vielä 30 sekuntia aikaa. Elikkä se on nyt sitten... Maja! Moro!